Moi. Täällä on Helmepoi. Tullaan just koulusta. Tunnari. Täällä, jos asutte täällä lähellä tätä paikkaa, yksi varoitus. Täällä on käärmeitä. Yksi kerta meidän kavereiden kanssa, kun mä juoksin melkein käärmeen päälle. Niin varoskaa. Tein toisen videon sitten siellä. Mutta yksi juttu. Lähettäkää fanipostia. Fanipostia voi lähettää. Osoite on Isännäntie 2 Kirkkonummella Suomessa tietty. Ja sitten mun nimi on Anna Hiitola oikeastaan. Niin. Mä sitten, en mä jaksa tässä, koska ollaan ihan just perillä. Tuolla on toi päiväkoti tuolla kaukana. Tai ei nyt se on niin kaukana. Se näyttää, kun mä en pysty zoomaamaan, niin mä en voi se on niinku, hei, toi juttu, niin se juttu se on varmaan, mä en oikein tiedä. Mä sitten siellä kohan perillä, moro.